niin tietysti se mankeli. Onko tää 50cc? 70cc 110 kanssa. Joo. 72cc 110 kanssa, sen takia tää on aika näppärä ajettava. Kumpi kun mä tänään haijoo, kun kasasin äänistä iltana vai toista iltana? Hä? Ai. Joo. Siis mullakin tippui mankista siitä Tsingtsengistä yksi päivä keitetä. Se on ollut nyt mettässä 2 päivää tai 3 päivää. No joo. No ei sellainen manki. Mikä sun nimes on? Ronei. Noniin, Juho. Joo. Oli mukava ajia Ronei. Joo.